Morjesta, moi kaikille, se on Kalenterikarju tässä näin. Tervetuloa mun kanavalle. Jos olet uusi katselija siellä ruudun toisella puolella, kommentoi ihmeessä tuohon alle, että miten sä oikein päädyit tänne mun videoiden pariin. Ja jos olet vanha tilaaja, niin heitä ihmeessä peukku ylös. Tänään puhutaan muovista. Tää muoviasia on semmonen juttu, jonka edessä mä tunnen itse paljon ja syvää epätoivoa, voimattomuutta ja ahdistusta. Joten jos sä oot semmonen tyyppi, joka ahdistuu myös helposti tämmöistä niinku ympäristöasioista, niin varoitan, että tämä video ei välttämättä tule ainakaan pienentämään sun ahdistusta. Muovi on siis materiaali, jota kokonaan ilman harva meistä länsimaissa pärjää millään tavalla. Edes varmaan päivän vertaa. Muoviahan käytetään... Niin, no mihin muovia ei käytettäisi? Muoviahan käytetään käytännössä kaikkeen. Sitä käytetään pakkaamiseen, sitä käytetään rakentamiseen, sitä käytetään sähkö- ja elektroniikkahyödykkeisiin, maanviljelyyn, vaatteisiin, huonekaluihin, lääketeollisuuteen, kulkuneuvoihin ja elintarvikkeisiin. Eli toisin sanoen kaikkeen. Me länsimaisina ihmisinä ollaan jokainen riippuvaisia muovista tavalla tai toisella. Jos mennään tämmöisiin raakaan niin kuin statistiikkaan, ihan tämmöisiin tilastoihin, niin maailmassa ostetaan joka minuutti, siis joka minuutti, miljoona muovipulloa. Ja peräti 95% muovista heitetään yhden käyttökerran, sen kertakäyttöisen yhden, jopa 10 sekuntia kestävän tai lyhyemmänkin ajan jälkeen suoraan roskiin. Mun mielestä kuitenkin kamalin tilastollinen fakta on se, että maailmaan on tuotettu 50-luvulta saakka 8,3 miljardia tonnia muovia, josta suurin osa on edelleen hajoamatta. Muovia on siis kaikkialla, sitä on kaikkialla aivan järkyttävä määrä, ja sen lisäksi, että sitä on kaikkialla ja aivan järkyttävä määrä, niin sen lisäksi me ei niin kuin vaan päästä siitä eroon. Mitä tälle muovihulluudelle, mitä tälle muoviriippuvuudelle voitaisiin ehkä tehdä, miten sitä voitaisiin kierrättää paremmin, ottaa paremmin uusiokäyttöön, mitkä on muovin hyötyjä ja haittoja, ne on niitä asioita, joihin tällä videolla paneudutaan. Mun mielestä on aina hyvä aloittaa niistä positiivisista puolista, eli käydäpä se ensin läpi muovin hyötyjä. Muovestahan valmistetaan monia meille aivan välttämättömiä tykötarpeita ja tuotteita, kuten esimerkiksi jäteveden puhdistusputkia, sähköjohtimien eristeitä sekä erilaisia sairaanhoitovälineitä. Toisin sanoen muovit helpottavat tosi paljon elämää. Jos me aloitetaan muovin valmistamisesta ja sen luonnollisista ominaisuuksista, niin se mikä tulee ehkä ensimmäisenä muovin hyvistä ominaisuuksista mieleen on energiatehokkuus. Muovin valmistaminen on semi-energiatehokasta. Muovien raaka-aineet syntyvät öljyjalostuksen jo olemassa olevista prosesseista ja ne kuluttavat ainoastaan 4% maailman uusiutumattomista eli fossiilisista raaka-aineista. Tämän nurjapuoli on kuitenkin se, että muovin raaka-aineista kuitenkin 99% on fossiilisia polttoaineita. Toinen ominaisuus, missä muovi on aivan lyömätön, on sen keveys. Suuri osa muoveista tai muovin hyödyistä materiaaleina liittyy ennen kaikkea siihen keveyteen. Tästä hyötyy varsinkin esimerkiksi logistiikka-ala. Puhutaan erilaisista lentokoneista, puhutaan erilaisista kulkuneuvoista, autoista. Molemmissa käytetään nykyään paljon muoviosia, joka tekee niistä halvempia tuottaa, mutta ovat myös niin kuin suhteessa fossiilisten polttoaineiden kulutukseen. Jälleen kerran nurjapuoli on taas sitten se, että toisaalta monet kulkuneuvot vois ylipäätänsä edelleen tuottaa vähemmän päästöjä niin kuin kaikkinensa. Kolmas muovin ehdoton hyvä puoli on sen eristävyys. Jos me puhutaan nykyaikaisista jääkaapeista, me puhutaan pakastimista, niin muovi on eristeisyyskykynsä ansiosta se, joka pitää kylmänä nämä erilaiset pakastelaatikot, pitää ruuat ja juomat tuoreena vähän pidempään. Jääkaapin energia pystytään hyödyntämään paremmin sen takia, kun kylmyys ei häviä kaapista. Ja lämpöeristys ylipäätänsä, jos mietitään asumista ja lämmityskustannuksia, niin asunnot pysyvät paremmin lämpiminä sen takia, että niissä on muovia. Oikein asennettuina nämä muovieristeet voivat vähentää lämmön karkaamista, siis rakennuksista jopa 70%. Tehden rakennuksista siten energiatehokkaampia. Mä en ole siis mikään talonrakennuksen tai eristämisen superasiantuntija, joten en osaa sanoa, minkälaisia vaihtoehtoja muoville nykyrakentamisesta oikein on.
varsinkin niin kuin eristyksen suhteen, mutta jos sä tiedät asiasta enemmän, niin kerro ihmeessä tuohon kommentteihin. Neljäs muovin hyvä puoli, mikä niin kuin tulee mieleen tässä ehkä ensimmäisenä, on elintarviketeollisuus. Vaikka mäkin yritän ostaa kaupasta mahdollisimman niin kuin vähän muovisia valintoja, ja suosin heviosastolla esimerkiksi semmosia sesonkituotteita ja semmosia, jotka ei ole yksittäispakattu muoviin tai pakattu ylipäätänsä niin kuin hirveästi muoviin, niin kuitenkin vastapuolina on se, että useissa tapauksissa se muovi on myös perusteltu. Jos puhutaan kurkuista ja paprikoista esimerkiksi, niin muovisukan avulla meillä menee Suomessa vähemmän kurkkoja ja paprikoita ruokahävikkiin. Mun mielestä on ihan kamala, että pelkästään Suomessa menee vuositasolla yli 400 miljoonaa kiloa syömäkelpoista ruokaa roskikseen, ja vaikka muovit ei ehkä mun mielestä ole se niin kuin kaikista paras ratkaisu tähän asiaan, niin kuitenkin on myönnettävä, että elintarviketeollisuudessa muovit pidentävät tosi paljon ruokien säilyysaikaa, säilyttävät ruoan tuoksun ja maun, esimerkiksi kun ne sokkeloi tuolla jossain kuljetusvaunuissa ja busseissa ja rekoissa, logistiikan syövereissä, sekä suojaavat elintarvikkeita ulkoisilta haitoilta, niin kuin muilta ulkoisilta haitoilta kuljetuksessa. Suomen ympäristökeskuksen tutkija Tuomas Mattila on sanonut, että elintarvikkeiden päästöt painavat oikeastaan vaakakupissa niin paljon, että jos pakkauksia heikentämällä pilataan ruokaa, niin muovin välttämisen säästöt oikeastaan kumoutuu. Ja sitten jos mennään sinne muovin haittoihin, niin muovina ei ole ympäristölle, luonnolle, ihmiselle tai eläimistölle se kaikista paras ratkaisu ja vaihtoehto. Varmaan jokainen meistä on joskus nähnyt kuvia kaloista ja vesieläimistä, linnuista, jotka ovat jääneet kiinni meren muoviin tai menehtyneet ja niin kuin muihin muovin ja ihmisen haittoihin, erilaisiin siis muoviesineisiin, verkkoihin ja vastaaviin, ja näiden niin kuin eläimistön sisältä on löytynyt myös ihan järkyttävä määrä erilaista muovia, jota ne on syöneet sen takia, koska ne on luulleet sitä ravinnoksi. Ensimmäisenä muovien huonoista puolista tulee mieleen muovien lisäaineet. Muoveihin lisätään erilaisia ominaisuuksia parantavia lisäaineita, ja nämä lisäaineet voi sitten liueta luontoon, ympäristöön, ihmiseenkin. Ja toisaalta, jos muovia sitten polttaa, niin voi muodostua vaarallisia palamistuotteita. Toiseksi on olemassa myös muovien sivutuotteet. Ja muovien lähtöaineethan on usein tämmöisiä niin kuin öljypohjaisia sivutuotteita, joita pitää osata käsitellä teollisuuden tai teollisuudessa asianmukaisesti. Esimerkiksi muovien valmistuksessa pitää olla todella skarppina ja tarkkana siitä, että monomeerien käsittely on tehtaassa järjestetty sillä tavoin, ettei sieltä valmistusprosesseista pääse varmasti liukenemaan mitään luontoa. Kolmantena tullaan tietenkin sitten muovien päästöihin. Muovien polttaminen lisää hiilidioksidipäästöjä, koska muovit valmistetaan siis öljypohjaisista raaka-aineista. Muovin tuotanto ja muovijätteen poltto taas sitten lisäävät maailmanlaajuisesti vuositasolla tosi paljon hiilidioksidipäästöjä, jopa niin kuin 400 miljoonaa tonnia. Seuraavaksi kuvaan astuu muovien terveyshaitat. Tutkivaa journalismia tuottava Orb-media teetätti hanavesitutkimuksen. Tuloksena tässä oli se, että peräti 83% näytteistä oli muovipartikkeleita. Esimerkiksi Turussa juomavedestä löytyi 6 eri ftalaattia, ja ftalaatit ovat siis kemikaaleja, joita lisätään muoveihin tuomaan pehmeyttä ja joustavuutta. Me altistutaan ftalaateille suurimmaksi osaksi rasvaisten ruokien, kuten maidon, lihan ja voin kautta, ja ne voivat joidenkin tutkimusten mukaan vaikuttaa myös ihmisten lisääntymiskykyyn. Bisfenoli A taas on todettu hormonihäiriköksi, mutta toistaiseksi sen käyttö on ymmärtääkseni koko Euroopassa kielletty vain niin kuin mitä tulee tuttipulloihin ja niin kuin imetystuotteisiin. Muovesta vesiliukoiset elimistö pystyy poistamaan itse, mutta ne muovit, jotka ei ole vesiliukoisia, jotka on rasvaliukoisia, niin ne rasvaliukeamat jää ihmisen elimistöön. Ja näissähän jännä on se, että osa saattaa altistaa pitkäaikaisiin sairauksiin, kroonisiin semmoisiin, ja taas siitä toisesta osasta, niin meillä ei ole tarpeeksi tutkimustietoa, että me ei oikeastaan tiedetä, että mitä siitä käy.
mä en tiedä miksi mä nauroin, tai ihan kamalaa. Ja viidentenä tulee tietenkin sitten se muovijäte siellä ympäristössä. Muovi tosiaan hajoaa tosi hitaasti, jopa satoja vuosia, ja meriin päätyy vuosittain yli 12 miljoonaa tonnia muovia. Maailman talousfoorumin arvioiden mukaan maailman merissä on vuoteen 2050 mennessä enemmän muovia kuin kaloja. Kuulitte aivan oikein. Eikä siinä vielä kaikki. Mikromuovia on toistaiseksi löydetty yli 200 eläinlajista, simpukoista, kaloista, planktonista, hunajasta ja merisuolasta. Ja kuten tiedetään, ihminen on sekasyöjä ja ne niin kuin mikromuovit, mitä on päätynyt niihin eläimiin, niin osa niistä on aivan varmasti päätynyt ihmiseen. Suomessa mikromuovia on löydetty järvistä, mikä on silleen vähän huolestuttavaa ainakin mun mielestä, koska suurin osa suomalaisten juomavedestä tulee, kyllä arvasitte oikein, järvivedestä. Jos sitten mennään sitten näistä niin kuin hyvistä puolista ja huonoista puolista siihen ongelman ratkaisullisempaan puoleen, eli muovien kierrätykseen ja uusiokäyttöön, niin tällä hetkellähän keskustelu muovista onneksi käy ehkä kuumempana kuin ikinä. Mediassa ja somessa on ollut muovitonta maaliskuuta, on ollut juttua valtamerten muovipyörteistä, mikromuoveista, kierrättämisestä ja lajittelusta. Mä luulen, että me tällä hetkellä tiedetään, niin kuin minä ja sinä siellä ruudun toisella puolella, me tiedetään se, että me ylikulutetaan tällä hetkellä muovia aivan liikaa, mikäli sen suhteuttaa siihen, kuinka hyvin me tällä hetkellä pystytään sitä kierrättämään ja uusiokäyttämään. Ja tää on varsinkin sen takia super huolestuttavaa, koska muovin tuotannon ennustetaan kasvavan lähivuosina noin 40%. Mutta eipä siinä vielä kaikki, tähän on nimittäin mahdollisesti tulossa hyvinkin pikaisesti muutoksia. Jos Euroopan komissio saa tahtonsa läpi, niin vuoteen 2030 mennessä kaiken muovin voi kierrättää. Komissio harkitsee tällä hetkellä täyskieltoa kertakäyttömuovipakkauksille, mikä on mun mielestä erittäin hyvä ja kunnianhimoinen tavoite. Yksi komission tammikuussa 2018 esittelemän muovistrategian avauksista oli se, ettei ruokakaupoissa saa enää ilmaiseksi muovipusseja mukaan, vaan niistä joutuu maksamaan. Erilaista muoviveroista onkin puhuttu, ja en mä tiedä, mä haluaisin lukea ehkä siitä enemmän, että mä osaisin ehkä kuitenkin sitten muodostaa se mun lopullisen kannan tähän muoviveroon. Mutta koska kaikki on aina politiikkaa ja kaikki liittyy aina talouteen, niin muovikierrätysinnon taustalla on paljolti myös se, että Kiina on sulkenut vuoden 2018 alusta rajansa melkein kaikelta EU:sta sinne vyöryvältä jätemuovilta ja paperilta, joten EU:n tarve oikeasti tällä hetkellä on kasvattaa ja rakentaa uusiksi jätteen jalostuslinjoiksi suunnilleen 8 uutta isoa lajittelu- ja prosessilinjaa joka vuosi, vähintään seuraavat 8-10 vuotta. Itä-Suomen yliopiston tutkija Samuel Hartikainen kertoo Ylen artikkelissa, että moni ihminen saa hyvän mielen ajattelemalla, että jokainen kierrätykseen laitettu muovi tai muovipakkaus päätyy uudeksi tuotteeksi tai materiaaliksi. Ja tässä tullaan just siihen muovin kierrätyksen tämänhetkisiin ongelmiin, koska ei ne niin kuin välttämättä vaan päädy. Siitä tulee joo hyvä mieli, mutta ongelminahan on ensisijaisesti se, että ne muovit on likaisia ja ne muovit on monimateriaalisia, eli ne koostuu erilaista komponentista. Oli ne sitten muovia tai jotain muuta. Tämmöiset likaiset ja lajittelemattomat muovit, niin ne päätyy suoraan polttoon, samalla lailla kuin sekajäte päätyy, ja ihan tavallisessa elintarvikepakkauksessakin voi olla yllättävän paljon tämmöisiä muovikerrosrakenteita, mutta tällä hetkellä se ongelma on siinä, että me kuluttajat, niin me ei tiedetä, mikä tää niin kuin muovin resepti on, eli kaikki ne aineet, mitä muoveihin on lisätty, koska muovituotteen koostumusta ei tarvitse tällä hetkellä ilmoittaa loppukuluttajalle. Ja jos tämä on teidän mielestä problemaattista, että kuluttajat ei tiedä, niin isompi ongelma on ehkä myös jo siinä, että ei ne valmistajatkaan tiedä. Koska joku valmistaa siis öljystä raakamuovia, sitten jatkojalostaja ostaa sen, se lisää sinne omat komponentit, omat muovit sinne sekoon, sinne sekaan sen seokseen, ja muokkaa sitä muovia taas valmistajalle eteenpäin. Ja sitten valmistaja saattaa ehkä vielä heittää sinne sekaan jotain muuta vahvistinta tai pehmenniintä, eikä loppujen lopuksi muovin kansainvälisestä tuotantohistoriasta jää kenellekään käteen mitään. Ja oikeasti kelatkaa sitten, kun teillä on se niin kuin mikä tahansa semmonen vaikka tämmönen minigrip-pussi, jossa nyt on siis lyylin kanaa tällä hetkellä täällä näin, niin tää muovi myös se pitäisi saada kierrätettyä. Tässä nyt on ihan hyvä merkintäkin, mutta kaikissa ei oo.
Mutta miten me voidaan kierrättää se muovimössö, kun kukaan ei oikeasti tiedä, että mitä myrkkyjä siellä seassa on? Hartikaisen mukaan muoviseoksissa yleensä se harmittomin ainesosa on se polymeeri, eli se niinku muovin perusaine. Ja yksinkertaisimmillaanhan se ei ole mitään muuta kuin hiiltä ja vetyä. Ongelmia tuovat taas ne niinku lisäaineet. Eli sitten kun aletaan puhumaan esimerkiksi eri käyttötarkoituksia varten, just lisätyistä pehmin aineista, aletaan puhumaan UV-suojasta tai palonestoaineista, aletaan puhua nanomateriaaleista, metalleista, antioksidanteista, väriaineista ja mikrobien kasvua edistävistä erilaisista komponenteista. Toisin sanoen tähän EU:n komission kunnianhimoiseen tavoitteeseen on jonkin verran vielä sitä niin kuin matkaa, koska tällä hetkellä me ollaan vaan siinä tilanteessa, että joka kolmannes muovista kierrätetään, se on hyvä. Joka kolmannes menee kaatopaikalle, se ei ole kauhean hyvä. Ja kolmannes poltetaan. Ei missään nimessä hyvä. Kommentoi tähän alle, että miten just sä kierrätät ja uusiokäytät muoveja. Olisi kiinnostavaa tietää, minkälaisia erilaisia vinkkejä teillä siellä ruudun toisella puolella on. No mutta entäs jos me päästäisiin kuvitteellisesti semmoiseen tilanteeseen, toivottavasti joskus tulevaisuudessa päästään myös oikeasti semmoiseen tilanteeseen, että kaikki muovi saataisiin oikeasti kiertettyä. Siinä tapahtuisi silleen, että mitä enemmän jo käytössä olevaa muovia saataisiin kierrätettyä, niin sitä vähemmän maaperästä tarvitsisi porata öljyä. Tämä asia olisi erittäin hyvä asia. Toinen hyvä asia olisi se, että muovin kierrättäminen vie vain 15% siitä, mitä se veisi, jos me jouduttaisiin poraamaan uutta niin kuin raakaöljyä maaperästä. Eli se on energiatehokkaampaa. Mutta vaikka nämä kaksi edellä mainittua asiaa on hyviä, niin me puhutaan edelleenkin muovista. Vaikka me niin kuin kiertetään sitä ja uusiokäytetään sitä, niin me puhutaan edelleen muovista. Ja muovin valmistaminen kuluttaa öljyä, mikä lisää ilmastonmuutosta tai edistää ilmastonmuutosta. Jos mä oon ymmärtänyt oikein sen, mitä mä oon lukenut Sitran nettisivuilta, niin Suomessa kuluttajamuovipakkausten keräyksestä vastaavat Suomen uusiomuovi ja Suomen pakkauskierrätysrinki, jotka sitten yhdessä toimittavat kaiken muovin Riihimäelle Fortumin pisteelle, jossa sitten muovilaadut erotellaan toistaan, ne pestää ja sitten ne kuivataan. Lopputuotteena saadaan uusiomuovia, eli niin kuin kierrätysmuovia, jonka hiilijalanjälki on arvioiden mukaan noin 85% pienempi kuin tämmöinen neitsellisesti valmistetun muovin, eli täysin uutena valmistetun muovin. Ja sitten siinä on vielä sekin hyvä puoli, että se seulonta on tällä hetkellä jo sen verran kehittynyttä, että tässä uusiomuovissa sitä valmistettaessa se epäpuhtauksien osuus siinä muovimassassa on vain muutaman prosentin luokkaa. Kaikesta tästä muovista, joka tänne Fortumin pisteelle saapuu, niin yksi kolmannes tulee erilliskeräyksestä, toinen kolmannes tulee sekajätteestä ja sitten se viimeinen kolmannes tulee kaupasta sekä teollisuudesta. Tämä muovikysymys on mun mielestä monella tavalla problemaattinen ja musta tuntuu, että mitä enemmän mä luen ja ajattelen tätä aihetta, mitä enemmän mä luen molempien puolien sekä muoviteollisuuden että niin kuin ehkä tämmöisten ekopiipertäjien ajatuksia aiheesta, niin sitä vaikeampi mun on oikeasti sanoa yhtään tyhjentävästi lopulta mitään. Tai niin kuin, että vaikka mä luen ja luen ja luen ja luen, niin mulle jää koko ajan vaan tästä aiheesta, muoviaiheesta, semmonen fiilis päällimmäisessä mieleen, että mä en vaan ymmärrä edelleenkään tarpeeksi. Eli todennäköisesti mun pitää vaan jatkaa lukemista tästä aiheesta. Mä oon edelleen muovikriittinen ja mun mielestä muovi ei ole ihmiskunnan kestävä ratkaisu. Me tarvittais parempi tapa pakata elintarvikkeita ja me tarvittais ylipäätänsä parempia materiaaleja, joista ei varmasti niinku liukenisi ympäristöä ja eläimistöä ja ihmisiin kaikenlaisia niinku vaarallisia aineita. Me tarvittais enemmän tutkimusta näistä aiheista ja ylipäänsä me tarvittais joku systemaattinen suunnitelma, jolla me saatais nää niin kuin oikeasti vaaralliset ja haitalliset muovipyörteet esimerkiksi meristä pois. Muovista puhuttaessa ehkä on hyvä kysyä itseltään sitä, että jos sitä välttää, niin miksi sä vältät muovia? Liittyvätkö ne syyt muovin haitallisiin lisäaineisiin, liittyykö ne ilmastonmuutoksen hillintään vai luonnonvarojen säästämiseen vai siihen, että muovi ei hajoamatta häviä luonnosta. Suomen ympäristökeskuksen tutkija Tuomas Mattilan mielestä muovin suurimmat ongelmat liittyvät sen vastuuttomaan käyttöön. On niin kuin vääriä muovilajeja, joita me poltetaan, on luontoa, joka roskaantuu sen takia, että ihmiset tekee tyhmiä päätöksiä ja heittää jätettä luontoon. Ja valtameret muoviintuvat ja väärä poltto sitten taas lisää näitä kasvihuonepäästöjä. Sen takia, jos tästä videosta jonkinlaista conclusionia voi saada, niin paras tapa
vähentää ja ohentaa ja pienentää sitä omaa muovin jalanjälkeä, on muovin ennaltaehkäisy. Koska kuten aiemmin sanottu, niin me ei tiedetä, mitä siellä muovissa on, siellä niin kuin muoviseoksessa, mutta me ei myöskään tiedetä, että jos me kierrätetäänkin kaikki muovi oikein, että se välttämättä päätyy uudelleen käytettäväksi. Ja se on tällainen video tällä kertaa. Kiitos tuhannesti videon katselemisesta. Heitä ihmeessä peukku, jos dikkasit tästä, ja jaa video friendille, jos haluat vähän herättää ehkä tämmöisiä muovisia ajatuksia. Tilaa mun kanava tästä, katso seuraavaksi tämä video, ja eikö me nähdä ensi videon parissa, ainakin toivottavasti. Se on moi!